Alright, nyt ollaan taas All or Nothingin parissa. Yes, meidän tolpa yhteyttä, elikkä mora tulee toivottavasti osumaan. Tosin tää on kyllä kaikilla meillä tolppa, että saa nyt nähdä, mulla on vähän netti tänään lagaillut jonkun syyn takia, mutta mappihan on vissiin underground, eli ne oli aivan väärässä. Tai sinne päin ainakin. Hyvä, mora asuu loistavasti. Koska neljä tolppaa. Taas toinen nyt ei ainakaan tuota reload-teksti tohon ruutuun. Ammutaas vähän ennen tietää tulla täällä. Alright. Ei paha heittää. Tosta, oisko mitä? Vähän eeppistä. Täällä jossain. Sieltä. Noin. Täällä on hyvä hosti. Mä tykkään. Sä oot huono hosti, vaikka se nimi on New Host. Vaikka sitä edes on hostina. Varmaan se jää tohon latailutteluun varia. No se oli kyllä 5 levun, että en valittele. Tähän lobbyyn me jäädään. Äskeisessä oli tuota Godmode. Muuta roskaa sinne päin. Tälleen niin. Se veti siellä 40-0 tässä gameodissa, missä on 20 maksimitappo. Tai siis niinku yhdessä pelissä 20 tappo maksimi. Se veti siellä 40 tappo plus Godmode, että se oli vähän häksätty. En tiedä miten kauan se peli olisi kestänyt, niin mä päätin liivaa. Ja mä feilasin just mun specialisti streakin. Tollasen tyhmän moran takia. Okei. Okay. Ja, mitä vaan. Tää on rasittavia spawnit mun mielestä. Aani spawnaa tonne. Mutta tota, jos te voisitte jättää likea, kun mä menetin suurin osa mun tilaista, niin ne löytäis mun kanavan paremmin, jos te jättäisitte likea. Sä oot saanut hirveesti, mutta näin. Oho! Tuo olis loistavaa, jos niin tekisitte, mutta en pakota. Ja se joku karju. Noin. Mistä tulee? Noin. Perhana! Ei joku hieno tappo sua. Koo. Mitä tää hieno tappo? Voisi sitä yrittää. Mä taas 19 tappoa, sit vedetään joku trickshot. Ei vaan. Oho. Perhana. Nyt on paljon jätkiä. Ai ai. 17.9. Sää kans. Noni, toivottavasti sekin vetää hienoa. Koska sä oot mun pitää vetää hienoa. Mä en kuulu yhtään, mitä se sano. Jos edes sano jotain. Hyvä. Hyvä minä. Noni, juiset. Rystää tonne homma taas yks tappo. Komein kilkeimiä sulu ikinä. Ihan tosta. No, mutta toivottavasti piditte, että toinen paikka olisi voinut hommaa voittaa paikan, mutta halusin koittaa jotain hieno random final kilkemiin, mutta tää oli tästä toivottavasti piditte se vaan morjens ensi kertaan. Katsotaan sitä kilkemiin. Joo, morjens.